Tervetuloa mukaan Vilsan viitoskurssille opiskelemaan immunologiaa, eli puolustusjärjestelmämme toimintaa. Me tulemme puhumaan hyvin paljon antigeeneistä, eli sellaisista puolustusreaktion laukaisevista proteiineista, joita pöpöissä on. Ja tämän lisäksi käsittelemme paljon valkosoluja ja valkosolureseptoreita, ja erityisen suuresti tulemme pohdiskelemaan vasta-ainemolekyylien eli immunoglobuliinien olemusta. Ja sen takia olenkin ihan tähän ensimmäiseen diaan jo piirtänyt meille hienosti tällaisen B-valkosolun eli B-lymfosyytin. Ja täällä valkosolujen pinnalla on reseptoreita, ihan tavanomaisia proteiinirakenteisia ulokkeita, joilla muutkin meidän solutyyppimme usein kommunikoivat muiden solujen kanssa. Hormonireseptoritkin ovat yksi tällainen reseptorityyppi. Mutta nyt näillä B-valkosoluilla nämä reseptorit ovat muodoltaan pikkasen Y-kirjainta muistuttavia, ja sitten ihan täällä Y-kirjainten latvassa on tämmöinen hieno rakenne, jonka olen tähän mallittanut nyt tämmöisenä vähän ehkä U-kirjainta muistuttavana rakenteena. Ja se on nyt sitten näiden B-solureseptorien aktiivinen keskus. Se kohta, jolla ne pystyvät tunnistamaan meidän elimistömme tulevia pöpöläisiä. Ja ihan tarkkaan, jos tätä katsotaan, niin havaitaan, että ne eivät tunnista kokonaisia pöpöläisiä, vaan tuolla pöpöissä useimmiten niiden ulkopinnalla olevia erilaisia pöpöjen proteiineja. Ja näistä pöpöjen proteiineista käytetään nimitystä antigeeni, eli siis puolustusreaktion käynnistäjä. Kun tällainen B-lymfosyytti huomaa, että sen reseptorissa roikkuu jokin vieras proteiini, niin silloin tämä B-lymfosyytti aktivoituu. Ja aktivoituminen tarkoittaa sitä, että ne alkaa voimakkaasti jakautua, ja sen lisäksi ne vielä tiputtavat nämä reseptorimolekyylinsä tuonne meidän veriplasmaamme, eli verinesteeseen. Ja siellä ne sitten ajelehtivat paikasta toiseen, mutta aina jos ne törmäävät tällaiseen pöpön pinnalla olevaan antigeeniin, johon niiden aktiivinen keskus napsahtaa, niin kuin proteiineilla on tapana avain lukkoon periaatteella, niin silloin ne tarttuvat sinne pöpöön ja tietysti hankaloittavat pöpön elämää. Mutta kaiken lisäksi ne toimivat siellä sitten merkkiaineina muille puolustusjärjestelmän soluille, että tänne olisi syytä tulla pikkasen sitten taudinaiheuttajia torjumaan. No näillä vasta-ainemolekyyleillä on monta nimeä. Ne ovat siis alkujaan B-solureseptoreita. Täällä minulla tämä vihreä nuoli toimii tässä osoittimena. Ne tunnetaan myöskin nimellä immunoglobuliini. Ja englanniksi ne ovat antibodeja. Ja joskus suomalaisessakin kirjallisuudessa käytetään sitten tätä nimitystä. Monesti tuolla on viimeisenä I-kirjain, se on antibody. Nämä on sellaisia käsitteitä, joita me tulemme tässä aika paljon pyörittelemään tämän luennon aikana. Ja siksi ne olisi hyvä sinunkin tässä sitten ottaa alustavasti nyt jo hansikkaaseen. Puolustusjärjestelmään sisältyy ihan mahdottoman paljon kaikenlaisia mielenkiintoisia asioita. Ja tällä luennolla aion käsitellä tämmöisen suurin piirtein 17-kohtaisen listan. Ja jokainen näistä alakohdista rönsyää sitten erilaisiin suuntiin. Musta itsestäni kaikkein kiinnostavimpia asioita ovat vaikkapa elinsiirtoihin liittyvät kysymykset. Siirroselimethän meidän elimistöstä tuhoutuvat nimenomaan näiden valkosolujen vaikutuksesta. Toinen asia, mikä on tosi kiinnostava minun mielestäni, on autoimmuunisairaudet.
sellaiset sairaudet, joissa valkosolut hyökkäävät meidän omaa elimistöä vastaan. Ja allergiatkin on tietenkin omalla kiinnostavalla tavallaan mainioita. Muun muassa tämänkaltaisia seikkoja tässä sitten katsellaan, että mitenkä ne oikein toteutuvat. Mutta ihan ensin rakennetaan pikkasen perustaa tähän meidän touhuumme. Kaikki meidän verisolut syntyy luun ytimessä. Ja luun ydintä meillä on pitkien luiden sisällä, muun muassa reisiluissa, rintalastassa ja ainakin nuorena tuolla sääriluiden ja olkavarreluiden ytimessä. Ja siellä on niin sanottuja kantasoluja. Kantasoluthan on sen tyylisiä soluja, että ne eivät ole vielä oikein erilaistuneet mihinkään lopulliseen kudostyyppiin. Ja luuytimen kantasolut pääasiassa jakautuvat verisoluiksi. Tyypillistä on se, että kun tuolla luuytimessä tuollainen kantasolu jakautuu, niin se tuottaa aina tytärsoluina yhden uuden kantasolun ja sen lisäksi sitten yhden erilaistuneen solun, joka verisoluista puheen ollen voi olla sitten punasolu, verihiutale tai vaikkapa valkosolu. Ja me tulemme myöhemmin tässä sitten palaamaan näihin luuytimen soluihin, kun puhumme B- ja T-solureseptoreiden genetiikasta. Ja se onkin aika kiinnostava asia se. Valkosolutyyppejä on aivan tavattoman monta. Ja ne ryhmitellään isommiksi ryhmiksi, joilla kullakin on sitten omat tällaiset ryhmänimensä. Kaiken lisäksi näillä on englannin kielestä peräisin olevia vierasperäisiä nimiä ja sitten osittain vielä suomalaisia nimiä. Ja näin tietysti immunologian opiskelijaa suuresti sekoittaa se asia, että samoistakin solutyypeistä voidaan käyttää montaa eri nimitystä. Ja minä olenkin nyt sitten ojentanut auttavan käteni sillä tavalla, että olen tehnyt tällaisen nimistön vähän niin kuin sanakirjaksi, niin että tämän avulla toivottavasti pystyt vähän hallitsemaan sitä nimien paljoutta. Valkosolut ulkonäön perusteella voidaan jakaa kahteen pääryhmään. Puhutaan sellaisista kuin granulosyyteistä eli jyvässoluista. Ja kun näitä soluja sopivasti värjätään, niin ne valomikroskoopissa näyttävät siltä, että siellä solun sisällä on pieniä tummia täpliä. Ja ne ovat oikeasti pieniä kalvorakkuloita, joissa on erilaisia aineita. Ja näistä aineista minulle henkilökohtaisesti läheisimpiä ovat nämä basofiilisten granulosyyttien tuottamat allergia-aineet, nimittäin histamiini. Ja sitten sieltä tulee sellaisia kuin prostaglandiineita, jotka sitten houkuttelevat aina sinne, missä allergiareaktio käynnistyy, myös muita valkosolutyyppejä. Granulosyytit jaetaan kolmeen ryhmään, neutrofiilisiin, eosinofiilisiin ja basofiilisiin. Ja nyt täällä esiintyy tämmöinen termi kuin fagosytointi. Se tarkoittaa sitä, että nämä imaisevat sisälleen erilaisia aineksia ympäristöstään. Sitä on tuo fagosytointi. Ja esimerkiksi vaikkapa bakteereita nämä voivat syödä. Kun tulehdusreaktio käynnistyy, niin silloin nämä neutrofiiliset valkosolut niin ne lisääntyvät yleensä kaikkein nopeimmin. Ja ne sitten näkyvät myöskin tuolla tulehdusarvoissa näpäkästi. No, nämä kolme jyvässolujen ryhmää, neutrofiiliset, eosinofiiliset ja basofiiliset, ovat saaneet nimensä niiden värjäytyvyysominaisuuksien perusteella. Neutrofiiliset värjäytyvät emäksi sydäntään neutraaleilla väriaineilla. Eosinofiiliset värjäytyvät sellaisella väriaineella, jonka nimi on eosiini. Ja sitten basofiiliset värjäytyvät emäksi sillä väriaineella. Beissehän on emässä. Toinen valkosolujen pääryhmä ovat A-granulosyytit.
Ja A, sehän tarkoittaa jotakin, mikä puuttuu. Niinpä nämä suomeksi ovatkin sitten jyväsettömiä valkosoluja. Ja näistä on oikeastaan kaksi sellaista kaikkein tärkeintä ryhmää, joiden parissa mekin nyt sitten tämän aikamme oikeastaan vietämme. Nimittäin lymfosyytit eli imusolut. Ne ovat siitä saaneet nimensä, että ne viihtyvät meidän imusolmukkeissamme. Ja sitten toinen porukka ovat monosyytit eli makrofaagit. Ne ovat oikeastaan valkosolujen välisen hierarkian huipulla. Ne on eräänlaisia pomoja tässä valkosolujen maailmassa. Vähän saman tyylisiä tehtävältään ovat sitten myöskin tällaiset kuin dendriittisolut, eli dendrosyytit. Ja niistäkin sitten meillä tulee juttua paljon tässä myöhemmin. Lymfosyytit on tapana jakaa kahteen pääporukkaan. Puhutaan niin sanotuista T-soluista, eli T-lymfosyyteistä. Ne on saaneet nimensä sen perusteella, että havaittiin niiden kypsyvän kateenkorvassa eli tyymuksessa. Se on sellainen pieni elin tuolla sydänkarsinassa, ihan siinä sydämen naapurissa. Mutta se ihmisellä surkastuu murrosiässä ja sen jälkeen näiden T-solujen kypsyminen sitten jatkuu pernassa ja imusolmukkeissa. T-soluista tunnetaan kolme ryhmää, T-auttajat, T-tappajat ja T-estäjät. Ja näillä kullakin on sitten omat tärkeät tehtävänsä. Tähän olen pistänyt tänne, että T-auttajat, niiden toiminta estyy AIDSissa. Ja se johtuu siitä, että tuo HIV-virus asustaa näiden T-auttajien sisällä. Kiinnostava asia on, että on tämmöisiä T-estäjiä, jotka sitten ne pyrkivät pitämään vähän meidän puolustusjärjestelmäämme aisoissa, jos tuntuu siltä, että siellä ruvetaan tuhoamaan elimistön omia kudoksia. Ja voikin olla, että joissain autoimmuunisairauksissa se tauti johtuu osittain ainakin siitä, että nämä T-estäjät eivät oikein kunnolla pärjää. No sitten täällä on B-soluja, jotka ovat vastuussa niin sanotusta vasta-ainevälitteisestä, eli humoraalisesta immuniteetista. Ja nämä ovat nyt niitä valkosoluja, jotka tuottavat sitten vasta-aineita. Ja vasta-aineilla on se tärkeä tehtävä, että ne merkitsee, minne pitäisi sitten vaikkapa syöjäsolujen tulla popsimaan. Lymfosyytteihin kuuluu vielä sitten tällainen kolmas ryhmä nimeltä luonnolliset tappajat, ja nämä on vähän tämmöisiä natural born killers, moottoripyöräkerholaisia. Nämä tuhoavat syöpäsoluja ja sitten tuhoavat myöskin sellaisia soluja, jotka on saaneet virustartunnan. No kaikista näistä T-soluista ja B-soluista muodostuu sitten myöskin muistisoluja elämän myöhempiä vaiheita varten, ja se on sitten sitä hankittua immuniteettia, että elämän aikana on sairastettu tauteja ja niihin tauteihin sitten ollaan joko vähän enemmän tai vähemmän vastustuskykyisiä myöhemmin. No nyt tuo sanakirja, mikä tuossa äsken oli esillä, on sillä tavalla merkityksellinen, että näiden valkosolujen välillä vallitsee eräänlainen hierarkia, arvojärjestys. Ja tyypillistä on se, että ne toimivat yhteistyössä, jossa asiat tapahtuvat tietyssä järjestyksessä. Ja kun erittäin monenlaiset valkosolut muodostaa tällaisen verkostomaisen yhteistyöjärjestelmän, niin siellä helposti käy niin, että jos yksikin valkosolutyyppi on epäkunnossa, niin tämä koko yhteistyöjärjestelmä lamautuu. Ja siitä sitten on tosiaan tuossa HIV-virustapauksessa kysymys, ja se, millä tavalla se sitten lamauttaa tämän yhteistyöjärjestelmän, valkenee tämän luennon kuluessa. Kun katsottiin noita valkosolutyyppejä muuten
niin tässä ei tullut vielä esille se asia, että nämä eivät ulkonäöltään etenkään nämä agranulosyytit keskenään ja toisaalta granulosyytit keskenään. Ulkonäöltään ne eivät eroa toisistaan juuri lainkaan. Mutta se, mikä näistä tekee erilaisia, on tuolla solujen ulkokalvolla olevat reseptorit, proteiinirakenteiset reseptorit. Ja näin ollen se on nyt sitten tällaista solu- ja molekyylibiologiaa, joka on erityisesti tähän puolustusjärjestelmän toimintaan antanut uusia näkökulmia. Näin mekään emme nyt sitten näiden ulkonäöstä paljon välitä. Teillä on tuolla oppikirjoissa joitakin aika mukavia kuvia valkosoluista. Ne on ihan riehakkaan kivan näköisiä eläväisiä vesseleitä. Mutta nyt katsomme sitten tätä valkosolujen yhteistyön kaaviota. Asia on sellainen, että kun meidän elimistömme joku pöpö tulee, niin sitä lähdetään oikeastaan piirittämään kahdesta eri suunnasta. Toinen suunta on tuo vasta-ainevälitteinen, eli humoraalinen piiritys, humoraalinen torjunta, ja sitä hoitavat B-valkosolut. Ihan tuolla ekassa kuvassahan meillä oli jo kuva siitä, millä tavalla bakteereissa on paljon erilaisia antigeenejä. Mä olen ne tähän sijoittanut nyt tänne ihan bakteerin ulkopinnalle nämä erilaiset proteiinit, joita bakteereissa on. Mutta tietysti siellä bakteerin sisälläkin on valtava määrä proteiineja. Ja sitten tässä ympärillä näkyy näitä B-ryhmän valkosoluja. Ja nyt näihin olen piirtänyt sitten tätä reseptoriasiaa hieman syvemmin kuin siellä ihan ekassa kuvassa. Tässä nimittäin tällä sinisellä valkosolulla on reseptorit, joissa täällä reseptorin latvassa on tuollainen V-kirjaimen muotoinen monttu. Ne sopisivat näiden sinisten antigeenien, näiden kolmion muotoisten antigeenien kanssa yhteen, niin kuin avain ja lukko. Vastaavasti tällä punaisella B-solulla reseptorissa on tuo tuollainen U-kirjaimen tyyppinen aktiivinen keskus, ja sehän sopisi hienosti tämän punaisen antigeenin kanssa yksiin. Ja sitten jos täällä on tämmöinen pyöreä muotoinen proteiini tällä pinnalla, niin sitten tällaisen vihreän B-solureseptori sopisi siihen. Ja näin asia onkin, että kun meihin bakteereita tai viruksia tulee, niin B-solut usein sitten huomaavat, että voi jukra, että juuri minun reseptorissani nyt roikkuu vähän niin kuin räkä, niin jotakin vierasta tuolla keskisormessa on räkä kiinni. Ja sehän on merkki siitä, että tämän kyseisen B-solun reseptorirakenteet ovat selvästikin osoittautuneet tarpeellisiksi. Että niillä periaatteessa voitaisiin sitä pöpöläistä torjua. Ja niin siinä sitten käykin, että tällainen B-solu alkaa jakautua ja ripotella sitten näitä reseptoreitaan ympäristöön ja myöskin ne sen tytärsolut tekevät sitä samaa. Ja nyt yksi tällainen bakteeri voi saada siis kimppuunsa aikamoisen tällaisen joukon hieman toisistaan poikkeavia B-solukloneja. Eli kun yksi B-solu aktivoituu, niin kaikki sen jälkeläisetkin ovat ihan sitten geneettisesti aivan samanlaisia kuin se aktivoitunut B-solu. No näin, sinne tulee sitten suuri määrä vasta-ainemolekyylejä ja B-solujen määrä alkaa runsastua tuolla elimistössä. No, nyt nämä B-solut tarvitsevat tähän vasta-ainetuotantoonsa sitten myöskin lisävauhtia tuolta T-solujen maailmasta, ja T-soluista tunnetaan sellaisia kuin T-auttajia, jotka sitten näitä tuottavat sellaisia aineita, joilla B-solut saadaan innostumaan. Mutta katsotaanpa vielä tätä T-solujen erilaistumista. Kun tuo äskeinen oli vasta-ainevälitteistä puolustusta, niin nyt sitten tämä soluvälitteinen puolustus tapahtuu siten, että makrofaagit, jotka ovat siis täällä meillä yhtenä tällaisena A-granulosyyttien keskeisenä ryhmänä, monosyytit eli makrofaagit, ne ovat soluja, jotka kaiken aikaa popsivat kaikkea vastaan tulevaa. Meidän elimistössähän on suuret määrät elimistön omia
proteiineja, jotka tuolla palloilee, meissä kuolee soluja ja ne täytyy saada jätehuollon piiriin. Ja makrofagit, ne syöskentelevät kaikkea, mitä vastaan tulee. Kun ne syövät tätä tavaraa, niin ne pilkkovat proteiineja pieniksi, lyhyiksi aminohappoketjuiksi, eli peptideiksi. Ja sitten ne pakkaavat ne tuolla oman solunsa ulkopinnalla oleviin makrofagien reseptoreihin. Nämä makrofagien reseptorit ovat vähän eri muotoisia kuin noilla B-soluilla, mutta periaate on kuitenkin sama, että niissäkin on semmoinen aktiivinen keskus, johon ne kiinnittävät näitä syömiään proteiineja. Ja sitten ne nostavat ne todella tuonne oman solunsa ulkokalvolle, että jos tämä mun käteni olisi sellainen reseptori, niin että kynä tässä voisi olla vaikka tuollainen pieni vieraasta otuksesta kotoisin oleva proteiinin riekale. Tällä tavalla ne työntävät kaikkea syömänsä tavaraa koko ajan sinne oman solunsa ulkokalvolle. No nyt tuolla luuytimessä on muodostunut erilaistumattomia T-soluja. Siis sellaisia soluja, jotka ovat erilaistumassa erilaisiksi T-solutyypeiksi, mutta tässä vaiheessa vielä ovat vähän niin kuin T-solujen nuoruusmuotoja. Ja nämä käyvät kaiken aikaa lueskelemassa noita makrofagien pinnalla olevia reseptoreita taas omilla niin sanotuilla T-solureseptoreillaan. Ja jos tällainen T-solu sitten huomaa, että makrofaagilla ei olekaan asiat ihan kunnossa, vaan että siellä makrofaagin reseptorissa on joku vieras proteiini, niin silloin nämä T-solut innostuvat jakautumaan, ne aktivoituvat, ja sen jakautumisen tuloksena syntyy suurin piirtein yhtä paljon tämmöisiä niin sanottuja T-auttajasoluja, kuin syntyy myöskin T-tappajasoluja. Ja näillä kahdella solulinjalla on sitten erilainen tehtävä. T-auttajat tuottavat sellaisia aineita, jotka villitsevät B-soluja tuottamaan oikein kunnolla noita omia vasta-ainemolekyylejään. Ja sitten toisaalta nämä T-auttajien tuottamat aineet myöskin innostavat noita makrofaageja, niitä alkuperäisiä proteiinin tarjoilijoita tässä, niin että ne alkavat muuttua vihaisiksi makrofaageiksi. Ne kasvavat kokoa ja alkavat partioida sitten oikein vimmaisesti ympäristössä. Ja aina sieltä, mistä ne löytävät sitten näiden B-solujen merkitsemiä pöpöjä, siis näillä B-solureseptoreilla tikattuja pöpöläisiä, niin siinä sitten on aina selvä merkki siitä, että tänne pitäisi tulla syömään. No T-tappajasolut, joita täällä myöskin syntyy, niin niillä on sitten kyky erittää sellaisia liuottavia ensyymeitä, jotka rikkovat bakteereiden solukalvon, ja silloin bakteerissa tapahtuu lyysis. Lyysis tarkoittaa sitä, että se leviää niin kuin jokisen eväät hajoaa. Nämä aineet muuten, mitä T-auttajat tuottavat, ne ovat yleisesti nimeltään lymfokiineja. Ja sitten niistä ehkä kaikkein kuuluisimpia on sellaiset kuin interleukiinit ja interferonit. Tämä valkosolujen yhteistyökaavio on asia, joka on erittäin keskeinen tässä immunologiassa. Sekin sinun pitäisi sitten hyvin haltsata. No tuosta asiasta, että millä tavalla makrofaagit nyt sitten oikein noita T-soluja, näitä proteiineja T-soluille esittelevät, niin tässä nyt on tällainen alustava malli. Me tätä sitten hieman syvennämme tuolla myöhemmin. Mä olen tähän nyt ihan vain sen takia, että tämä on helppo piirtää ja havainnollistaa vähän tätä tapahtumaa, niin tehnyt makrofaagin reseptorista tällaisen neliön muotoisen ja ikään kuin siinä olisi kuoppa, johon sitten tällainen vierasanti kiinnittyy. Mutta olennaista on myös se, että nämä esittelee siis pääasiassa elimistön omia proteiineja,
Ja niin kauan kun ne on omia, niin T-solut kyllä käyvät täällä kyläilemässä, mutta eivät ne siitä sitten ota hernettä nenään. Nämä ovat nimeltänsä MHC-reseptoreita, nämä makrofagien reseptorit. Ja nämä kirjaimet tulee sanoista Major Histocompatibility Complex, eli pääasiallinen kudosyhteensopivuustekijä. Ja siitä jo sitten arvaatkin, että näillä on merkitystä myöskin noissa elinsiirroissa. No kun jatkamme tutkimusmatkaamme tähän mielenkiintoiseen maailmaan, niin seuraavaksi me tutustutaan aika tarkkaan näiden B-solujen rakenteeseen tai B-solureseptorien rakenteeseen, niiden genetiikkaan. Ja tästäkin kuvasta jo näkyy, että nämä B-solut selvästikin ovat hyvin monimuotoinen porukka reseptorirakenteidensa osalta. Ja tilanne onkin se, että näitä B-solureseptoreita on valtavan paljon erilaisia. Ja jos tarkastellaan yksittäistä B-solua, niin yksittäisen B-solun jokainen reseptori on ihan samanlainen naapurireseptoriin verrattuna. Mutta jos me napataan tuolta elimistöstä kaksi B-soluyksilöä ja tutkitaan sitten niiden reseptorirakenteita, niin on äärimmäisen epätodennäköistä, että kahdella eri B-solulla olisi samanlainen reseptorirakenne. Paitsi silloin, jos ne ovat peräisin samasta emoyksiköstä, joka on aktivoitunut jossain vaiheessa. Ja nyt tämä on sitten herättänyt suurta kummastusta, että täällä on käytännössä aivan ääretön määrä erilaisia reseptorirakennemahdollisuuksia. Ja kun nämä kuitenkin on proteiineja, niin tuntuu oudolta, että miten voisi rajallisesta määrästä geenejä syntyä rajaton määrä proteiinirakenteita. Kun meillä ihmisillähän on noin 25 000 eri geeniä, ja niistä ihan hirveän pieni osa on pyhitetty tähän puolustusjärjestelmätouhuun. Ja nyt se genetiikka, jolla näitä reseptoreita tuotetaan, osoittautuikin sitten ihan hirvittävän mielenkiintoiseksi ja nerokkaaksi, ja se tuotti Nobelin palkinnon tutkijoille, jotka sen salaisuuden selvittivät. Ja me saamme nyt tässä olla sitten vähän niin kuin näitä uutisia kuulemassa. Kun katsotaan oikein tarkkaan tuollaista B-solureseptorin rakennetta, niin havaitaan, että se koostuu kahdesta puolesta, jotka ovat toistensa suhteen ihan peilikuvia. Tässä tämä vasen ja oikea puoli on toistensa peilikuvia. Ja sitten reseptorissa on varsiosa, jota tässä merkitsen F:llä. Ja sitten nuo aktiiviset keskukset, mistä oli puhetta, niin ne ovat täällä yläpäässä. Ja näin ollen siis nuo yksinkertaistetut mallit, joita tässä esittelin jo aikaisemmin, niin vähän kun niitä tarkennetaan, niin havaitaan, että nämä B-solureseptorit itse asiassa koostuvatkin tällaisista erillisistä, vähän pienemmistä proteiineista. Ja nyt näissä on täällä sisimpänä tämän varsinaisen ikään kuin Y-kirjaimen muodostava tämmöinen pitkä proteiiniketju, josta käytetään nimitystä raskas ketju, eli heavy chain. Ja sitten raskaan ketjun ulkopuolella täällä, aivan latvan lähellä, on tällainen lyhyempi osa nimeltä light chain, eli kevyt ketju. Kun näitä katsotaan vielä vähän tarkemmalla seulalla, jos nyt seulalla katsoa voi, niin havaitaan, että nämä ketjut puolestaan koostuvat vielä pienemmistä osaproteiineista. Ja heavy chainsissa on kaiken kaikkiaan neljä erillistä osaproteiinia.
Kevyessä ketjussa eli light chainissa puolestaan on kaksi osaproteiinia, D ja E tässä minun mallissani. Nämä kirjaimet tässä ovat ihan mun itse olen tähän vaan tempassut tämmöiset kirjaimet. Nämä eivät ole mitään virallisia. Ja näin ollen siis tässä on tällainen modulaarinen rakenne tällaisessa vasta-aineen molekyylissä. Se rakennetaan B-soluissa ikään kuin Lego-palikoista. On tiettyjä palikoita, jotka pannaan yhteen ja ne esikootaan tuolla B-solun solulimassa ja sitten pikkuhiljaa kun ne siirtyvät tuonne solukalvolle, niin se lopullinen proteiinirakenne sitten vasta paljastuu. No kun nämä ovat kerran tällaisia osaproteiineja, niin on ilmeistä, että jokaista tällaista osaproteiinia koodaa jokin geeni tuolla B-solujen tumassa. Ja niin se todellakin menee, että jokaiselle tällaiselle pikkupalikalle on oma erillinen geeninsä. Ja ne geenit siellä toimivat ihan normaalilla periaatteella. Tehdään lähetti-RNAta ja lähetti-RNAan perusteella valmis proteiini. Ja sitten nämä erikseen syntyneet proteiinit muodostavat tämän lopullisen vasta-aineen molekyyli. No tässä kuvatekstissä jo täällä vähän vihjaan siitä, että näille kyseisille osaproteiineille on kantasoluissa tuolla luuytimessä itse asiassa olemassa suuri joukko hieman toisistaan poikkeavia alleeleita, eli geeniversioita. Ja niistä geeniversioista sitten tämän B-solun kypsyessä luuytimessä siihen lopulliseen B-soluun napataan satunnaisotannalla aina yksi. Ja kurkataanpa sitä asiaa sitten vielä tässä vähän tarkemmin pikkuhiljaa. Tuo B-solureseptorien genetiikka edellyttää pientä kertausta siitä, mitä olet tuolla aikaisemmilla Wilson kursseilla oppinut. Ja nyt olen tähän piirtänyt yhden tällaisen kantasolun tänne, tai yhden solun tänne vasemmalle. Siellä solussa on tuma. Ja sitten siellä on nyt yksi kromosomi tässä näkyvissä. Ihmisellään kromosomeja on 46. Tässä on nyt yksi kromosomi ja tarkastellaan sen kromosomin yhtä käsivartta. Järeällä suurennoksella havaitaan, että se on DNAta ja siinähän näitä geenejä on tässä DNAssa sitten. Siellä täällä. Tässä nyt näkyy vaikkapa 4 geeniä kromosomissa. Nyt kun ajatellaan noita kantasoluja, joissa B-soluja tuotetaan, niin tuolla kantasolussa on sitten eräs kromosomi. Se on muuten kromosomi 22, jossa on suurin osa noista vasta-ainemolekyylien geeneistä. Niin siellä on eräs kromosomi, jossa nyt on näitä vaihtoehtoisia geeniversioita noille kullekin erilliselle pikkuproteiinille. Ja ne ovat täällä sillä tavalla, että siellä on eräs jakso tässä kromosomissa, jossa on tuon A-osaproteiinin rakenneohjeiksi kelpaavia erilaisia geeniversioita rintarinnan. Ja mä olen nyt rakentanut tämmöisen kirjahyllymallin tästä asiasta. Että jos meillä olisi tämmöinen kirjahylly, jossa olisi 6 hyllyä, A, B, C, D, E ja F hyllyt. Ja sitten me vedettäisiin toi kantasolun kromosomi numero 22 täältä näin näitä hyllyjä pitkin. Aina täällä päässä se tekisi kiemura ja menee seuraavalle hyllylle. Niin me saataisiin kivasti nämä vaihtoehtoiset geeniversiot kullekin osaproteiinille tässä niin kuin olemaan ikään kuin kirjoina täällä hyllyssä. Ja nyt jokainen tällainen hieman erilainen geeniversio täällä
osaproteiinin vastuualueella tuottaa ihan toimivan osaproteiinin. Esimerkiksi osaproteiinin C tuottaisi nyt mikä tahansa näistä kirjoista, jotka mä oon yrittänyt tähän piirtää tähän hyllyltä. Ja siinä vaiheessa, kun tuollainen B-solu muodostuu luuytimessä, niin silloin täältä otetaan satunnaisesti yksi ainoa geeniversio tästä kirjastosta jokaiselta hyllyltä. Ja se kelpuutetaan yksinään aina sitten siihen kulloinkin syntyvään yksittäiseen B-soluyksilöön. Ja tässä tapahtuu todella semmoinen ällistyttävä asia tuolla kromosomeissa, että sieltä ihan oikeasti leikataan irti kaikki nämä muut ylimääräiset geeniversiot. Ja aina vain yksi näistä jää siihen lopulliseen muodostuvaan B-soluun. Näin meillä ei siis olekaan ihan kaikissa meidän soluissa aivan samat geenit, vaan täällä puolustusjärjestelmän soluissa, niin sieltä ihan todella karskisti deletoidaan aika pitkiäkin jaksoja kromosomista, jotta saadaan aina satunnaisesti joka hyllyltä lainausmerkeissä yksi toimiva geeniversio siihen lopulliseen B-soluun. No jos nyt sitten ajatellaan taas tätä vasta-aine molekyylin modulaarista rakennetta, että meillä on siellä aina kuusi erilaista proteiinia, joista tosin muodostuu sitten tällainen siis parillinen, symmetrinen rakenne, niin kun nämä valitaan tuolla tavalla satunnaisesti nämä proteiinirakenteet, niin on äärimmäisen epätodennäköistä, että kahteen valkosoluun tulisi tuollaisella satunnaisotannalla kahta ihan samanlaista kuuden proteiinin yhdistelmää. Ja tuolla parhaimmillaan noita erilaisia osaproteiinin rakenteita on 180 erilaista. Se on tämä D-osaproteiini, joka näistä on tiettävästi se kaikkein muuntelevin. Ja siitä muistaakseni se on 180, mikä se on osoittautunut olevan se erilaisten geeniversioiden valikoima. Mutta että samaa suuruusluokkaa suurin piirtein ne on sitten näillä muillakin osaproteiineilla. Kaiken lisäksi sinne vielä tuotetaan satunnaisia mutaatioita noihin kyseisiin geeneihin, ja sitten nämä voidaan saada yhdistymään, samatkin proteiinit voidaan saada yhdistymään eri asennossa. Et vaikkapa tämä osaproteiini D ja E, niin ne voidaan pyöräyttää sillä tavalla, että ne menee vähän eri vinkkelissä toisiinsa nähden siihen lopulliseen vasta-ainemolekyyliin. Ja näin mä olen tätä sitten vähän verrannut tuommoiseen niin kuin geneettiseen lottoon. Että jos meillä olisi lottokuponki, jossa olisi niin kuin sadoittain numeroita, ja sitten sinne saisi kuitenkin ruksittaa vain kuusi ruksia, niin sillä tavalla näitä vasta-ainemolekyylejä nyt sitten tuotetaan. Ja sinänsä aika ovela juttu, että evoluutio on voinut näin näpsäkä tällaisen satunnaisproteiinirakennegeneraattorin kekkasta. Jänskä hommeli. No nyt nuo vasta-aineet on sitten silloin kivoja, että kun ollaan havaittu tämmöinen hieno systeemi, niin vasta-ainemolekyylejä ollaan opittu sitten tuottamaan teollisesti ihan tiettyihin proteiineihin kiinnittymään. Kauhean vaikeaa tämä suomen kieli. Mä pikkasen kurkkaan, että olikos mulla siitä. Ei taida tässä nyt olla mitään kuvaa. Mutta rokottaminenhan on sellainen asia, joka perustuu siihen, että meidän elimistöön piikitetään taudinaiheuttajien proteiineja. Ja silloin tietysti ne joutuu tuohon valkosolujen yhteistyökaavion myllytykseen. Ja sitten meidän elimistö alkaa tulla noita vasta-aineitakin.
siellä B-solut aktivoituvat ja sitten ne alkavat tuottaa vasta-aineita. No nyt tämän kaltaisella menetelmällä me voidaan myöskin vaikka hiirulaisissa tuottaa vasta-aineita. Ja esimerkiksi syöväntorjunnassa niin voidaan tehdä niin, että otetaan jostain tietystä syöpäkasvaimesta juuri sille ominaisia proteiineja, eli tämmöisiä syöpäantigiineja. Ja jos niitä ruiskutetaan hiirulaisen verenkiertoon, niin siellä alkaa B-solut tuottaa vasta-aineita näille. Ja nyt jos tällainen hiirulainen tapetaan ja otetaan siltä perna, niin siellä pernassa näitä B-soluja on juuri tämän tämmöisen niin kuin käynnistyneen infektion tuloksena hyvin paljon. Ja sieltä pernasta voidaan sitten poimia niitä B-soluja. Otetaan niitä yksittäin ja laitetaan viljelymaijalle. Ja sitten sinne viljelymaljaan laitetaan soluille elinolosuhteet kuntoon. Ja nehän alkaa siellä viljelymaljallakin tuottaa näitä vasta-ainemolekyylejä. Ja voidaan tietysti sitten tehdä isoja tällaisia fermentaattoreita, isoja säiliöitä, joissa näitä kasvatetaan, näitä B-soluja. Ja niin me voidaan saada määrättömästi vasta-ainemolekyylejä, jotka tunnistavat nimenomaan sen syöpäsolun antigeenin. No nyt tällainen puolustus ei vielä ole kovin tehokasta, mutta nyt tunnetaan tiettyjä sellaisia proteiinirakenteita, jotka houkuttelee valkosoluja paikalle aivan tavattoman hurjasti. Hyvin laajaa erilaisten valkosolujen kirjoa. Ja tällaisista antigeeneistä käytetään nimitystä superantigeeni. Mä olen tänne nyt merkinnyt tämmöisen bumerangin muotoisen kaarevan makkaran, että se olisi nyt tällainen superantigeeni, joka houkuttelee puolensa sitten todella semmoista niin kuin poikkeuksellisen laajaa eri valkosolutyyppien kirjoa. Ja jos tällainen superantigeeni kiinnitetään tällaisen vasta-ainemolekyylin jatkoksi, niin silloin me saadaan sellaisia vasta-ainemolekyylejä, jotka sitten houkuttelevat myös syöpäkasvainten kimppuun näitä erityisesti näitä T-tappajasoluja ja vaikkapa natural killer cellsejä, eli luonnollisia tappajia myöskin sitten tavallista tehokkaammin. No se, että miten tällaisia yhdistelmäproteiineja tuotetaan, niin se perustuu itse asiassa sitten geenitekniikkaan sillä tavalla, että me yhdistetään tuonne B-soluihin noihin äsken mainittuihin vasta-ainemolekyyligeeneihin niin tämmöinen jatko-osa, joka että kun me tiedetään tämän superantigeenin rakennetta koodaava geeni, niin liitetään se sitten tuonne tuollaisen B-solun geenien jatkoksi. No se käy sillä tavalla aika näppärästi, että nyt kun ajatellaan tätä geneettistä kirjahyllyä, niin noiden vasta-aineen molekyylien toi varsiosa, jota mä merkitsen tässä kirjaimella F, niin se muuntelee itse asiassa varsin vähän. Tästä on olemassa vain 5 erilaista geeniversiota. Ja se on sillä tavalla nyt sitten vähän helpompi nakki, että siihen voidaan sitten tuommoisia jatkopalojakin kätevämmin sitä koodaaviin geeneihin liittää. No tässä on sitten AIDSin ehkäisemiseen liittyvä yksi tällainen vaihtoehtoinen lähestymistapa, joka nyt kuitenkaan ei ole sitten osoittautunut läpimurroksi, mutta kuvaa kuitenkin vähän tätä vasta-ainemolekyylien käyttötapojen lääketieteellistä puolta. Kun tiedetään, että noi HIV-virukset asustavat ihmisen T-auttajasolujen sisällä, ja sitten vielä tiedetään se, että sinne päästäkseen ne käyttävät täällä T-auttajasolun pinnalla olevia niin sanottuja CD4-apureseptoreita, niin voidaan tehdä niin, että eristetään näitä
kyseisiä apureseptoreita ja tuotetaan taas hiirulaisessa sitten vasta-aineita, jotka tarttuvat näihin. Ja silloin, jos ajatellaan, että tämmöisiä vasta-ainemolekyylejä annettaisiin sitten potilaalle tai vaikka nyt sitten terveelle ihmiselle, niin nämä vasta-ainemolekyylit kiinnittyisivät tänne T-auttajasolujen pinnalle ja tukkisivat sitten tätä kautta nämä ikään kuin lukkona tai avaimena HIV-virukselle toimivat CD4-reseptorit. Eli tämä HIV-virus kiinnittyy tähän CD4:een tuollaisen GP120-nimisen proteiinin avulla. Ja se toimii vähän niin kuin avain ja sitten tämä CD4 on niin kuin lukko. Ja nyt nämä olisi sitten vähän niin kuin purukumia tuolla lukon reijässä nämä vastainen molekyylit. Ja valitettavasti tämä hieno oivallus ei kuitenkaan tuottanut sitten toimivaa hoitomuotoa. Tässä näkyy sitten yksi ihan hilpeä keksintö, joka tuo esille sen, millä tavalla täällä molekyylibiologian maailmassa on sijaa luovuudelle. Sokeritaudista on olemassa kaksi päätyyppiä, nuoruustyypin diabetes ja aikuistyypin diabetes. Ja nuoruustyypin diabetes on autoimmuunisairaus, jossa valkosolut tuhoavat haiman insuliinia tuottavat solut. Mutta aikuistyypin diabetes on sitten sellainen, että siellä tuotetaan kyllä insuliinia siellä haimassa, mutta se ei vaikuta se insuliini. Ja tätä on tietysti päällämme mällistelty, että mistä se johtuu, että insuliini ei toimi. Tähän selityksenä on joillakin potilailla se, että siellä elimistössä syntyy vastainen molekyylejä, jotka kiinnittyvät insuliinimolekyyleihin. No, tämä on siis joillakin aikuistyypin diabetespotilailla se tapa. Silloin insuliini ei tietenkään voi toimia, jos sen, siinä on kiinni tuollaisia vastainen molekyylejä. No, joku neuropatti keksi, että eristetäänpäs nyt sitten näitä insuliinin vasta-aineen molekyylejä ja ruskutetaanpa niitä hiirulaiseen. Silloin tietysti hiirulaisen elimistö huomaa, että no siellä on ihmisperäisiä tällaisia vieraita proteiineja. Ja hiiri alkaa tuottaa vasta-aineita, jotka ovat näiden vasta-aineiden vasta-aineita. Ja nyt voidaan tietysti sitten ottaa sieltä hiireltä taas niitä B-soluja pernasta ja ruveta kasvattamaan maljalla näitä ihan massoittain niin, että me pystytään pullottamaan tätä vasta-aineen vasta-ainetta. Ja jos näitä nyt ruiskutetaan sitten potilaaseen, niin niillä on sellainen vaikutus, että ne tietenkin estää noiden alkuperäisten vasta-aineiden vaikutuksen, jolloin insuliinit jäävät vapaiksi. Mutta sitten tässä hoitokokeiluissa ilmeni semmoinen hilpeä piirre, että nämä vasta-aineen vasta-aineet niin itse asiassa pystyvät vaikuttamaan insuliinin tavoin. Että ne pystyvät kiinnittymään insuliinireseptoreihin ja päästämään sokerit tänne soluihin sisälle. Sehän on se insuliinin keskeisin tehtävä. No, tämä selittyy tietenkin sillä, että kun me ajatellaan tätä insuliinin vasta-ainetta, niin se on insuliinin negatiivi. Eli insuliini on tässä tämän positiivi. Ja jos me tehdään tästä negatiivista nyt sitten taas uusi, tehdään sen mukaan vastainen, niin sehän on sitten taas positiivi. Eli näissä vastainen molekyyleissä tuolla aktiivisessa keskuksessa täytyy olla ne samat rakenteet kuin tässä alkuperäisessä insuliinissa. Muutenhan se ei sitoutuisi näihin insuliinin vastainen molekyyleihin. Ja tämäpä olikin mukava tämmöinen niin kuin kaksimuotoinen hoitovaste, että se sama aine toimii myöskin insuliinina. No, nämä ovat aika hurmaavia esimerkkejä siitä, mitä kaikkia tutkijat voivat saada päähänsä. Että sillä viisi. No, meillä on nyt tässä ollut pikkasen näistä B-soluasioista siis juttua ja toivon mukaan saat tästä innostusta ja pystyt nämä sitten myöhemmin sulattelemaan. Kaiken kaikkiaan varoitan, että tässä luennossa tulee ihan mahdottoman paljon asioita, joiden ulkoa oppiminen on sitten tarpeetonta. No,
Mutta olennaista on se, että opit solujen välisestä viestinnästä yhtä ja toista. Nyt me seuraavaksi sitten tutustumme T-solujen aktivaatioon vähän lähemmin. Ja meillähän oli jo esillä se seikka, että T-solujen aktivaatio alkaa tuossa valkosolujen yhteistyöprosessissa, että aina makrofaagit ja sitten itse asiassa meillä on muitakin tällaisia vierasantigeenien esittelyyn kykeneviä verisoluja, sellaisia kuin dendrosyyttejä, ja nämä esittelevät näitä sitten näille T-soluesiasteille. Ja T-solun tehtävänä on sitten huomata, onko siellä vierasantigeeni vai onko se peräisin meidän omasta elimistöstä. Ja useimmiten nämä T-soluesiasteet tässä ihan erehtymättömästi sitten huomaavat, että jaha, ei ole hätää, tai sitten, että kylläpäs nyt pitäisikin ryhtyä reagoimaan. No tämä tapahtuu, tämä vierasantigeenin esittely siis tällaisella MHC-reseptoreilla. Ja tässä on nyt oikein lähikuva sitten siitä. Tässä kuvan alareunassa on tällainen makrofaagi tai dendrosyytti, ja solukeelomu kulkee tässä tämän mustan viivan kohdalla, ja siinä on MHC-reseptori kiinnittyneenä tähän solukeelomuun. Ja T-soluesijaste on täällä kuvan oikeassa ylänurkassa, ja sen solukelmu kulkee tässä, ja siellä on tuo T-solureseptori. T-solujenkin reseptorit ovat hyvin samantyylisiä kuin B-soluissa, niin että minäkin olen tähän sen piirtänyt tämmöisenä Y-kirjaimen muotoisena. No kun makrofaagi esittelee näitä tällaisia antigiineja, niin tällä T-solureseptorilla on kahdenlaiset vaatimukset rakenteellisesti. T-solureseptorin pitää reunaosiensa puolesta sopia tähän makrofaagirakenteeseen hienosti, tai tarkoitan tämän MHC-reseptorin poimuihin. Ja sitten T-solureseptorin keskiosan puolestaan täytyy sopia aina siihen kulloinkin esiteltävään vierasantigeeniin. Ja asia on nyt sillä tavalla, että näissä T-solureseptoreissakin tapahtuu tuollainen samanlainen geneettinen lotto, että myös niiden rakenteita meidän elimistössä jatkuvasti kokeillaan ja muunnellaan. Ja vain sellaiset T-solut, jotka nyt sitten pystyvät kiinnittymään siihen vierasantigeeniin, vain sellaiset T-solut aktivoituvat. Eli tätä kutsutaan klonaaliseksi valinnaksi, tätä hommelia, ja vain sellaiset solukloonit, jotka osoittautuvat hyödyllisiksi, niin vain sellaiset T-solukloonit ja B-solukloonit alkavat runsastua. No nyt kun näillä T-soluilla kerran on tällaiset rakennevaatimukset, niin kun T-solut kypsyvät meidän elimistössämme, niin siinä kypsymisvaiheessa niistä testataan juuri nämä kaksi näkökulmaa. Ja perna on myöskin T-solujen kypsymisessä tärkeä paikka sitten aikuisiässä. Nuoruusiässähän ne kypsyvät siis tyymuksessa eli kateenkorvassa pernan lisäksi ja imusolmukkeiden lisäksi. Mutta siellä vaikkapa nyt pernassa, kun sinne tulee erilaistumattomia T-soluja tuolta luuytimestä jatkuvasti pursua ja menee sinne pernaan kypsymään, niin pernan solut esittelevät MHC-reseptoreissaan T-soluesiasteille kaikkia mahdollisia meidän elimistössä tuotettavia omia proteiineja. Ja nyt jos havaitaan, että tuolla on pernassa joku sellainen T-soluesijaste, joka pystyy kiinnittymään hyvin tähän tämmöiseen elimistön omaan proteiiniin, niin ne pernan solut tuhoavat sellaisen T-soluesijasteen.
Tästä käytetään sellaista nimitystä kuin negatiivinen valinta. No vastaavasti siellä tsekataan myöskin se seikka, että T-solun reseptorit sitten näiltä reunaosiltaan pystyvät kiinnittymään näihin MHC-reseptoreihin siellä soluissa. Ja ne T-solut, joiden reseptoreissa on tähän MHC-reseptoriin sopiva hienorakenne, niin ne T-solut jätetään sitten henkiin. Mutta jos ilmenee, että siellä on joku T-solu, joka ei onnistu tähän MHC-reseptoriin kiinnittymään, niin sitten taas sellainen T-solu tapetaan. Eli tämä oli nimeltään positiivinen valinta, tämä jälkimmäinen tapahtuma. Ja negatiivisessa valinnassa tuhotaan ne, jotka osoittavat kiinnostusta elimistön omiin proteiineihin. No nyt tämä kuitenkin tämä T-solureseptori ja MHC-reseptorikontakti on tässä itse asiassa ehkä, se on tietysti merkittävä, mutta varsinainen niin kuin tämmöinen lopullinen hälytys T-solu-esiasteelle tulee tämän makrofagin toimesta kuitenkin eräällä toisella reseptoriviestillä, ja sen antaa sellainen reseptori kuin B7. Ja B7 on tällainen pieni tappi, joka kököttää tuolla makrofagin tai dendrosyytin solukalvolla, ja siihen taas sitten tämä T-solu-esiaste kiinnittyy sellaisella kuin CD28 reseptorilla. Ja nyt tällä makrofaagilla on joku semmoinen hämmästyttävä kyky, että se itse jollakin tavalla pystyy tunnistamaan sen, että vieras antigeeneja on nyt tullut popsittua. Niin että se osaa sitten antaa tälle T-soluesiasteelle tämän tällaisen B7 signaalin. Vain tämmöisessä tilanteessa. Ja nyt tosiaankin niin tämä B7-signaali, eli tällä B7-proteiinirakenteella CD28-reseptoriin kiinnittymällä, niin tämä makrofaagi sen varsinaisen hälytyksen sitten tuolla T-soluesiasteelle antaa. Ja vain nämä makrofaagit tai dendrosyytit ja sitten eräät muut näiden antigeenien esittelyyn kykenevät solut voivat tällaisen hälytyksen tehdä. Näistä muuten käytetään yhteisnimeä APC-solut, Arne Paavo Celsius, APC-solut, antigen-presenting cells, eli antigeeneja esittelevät solut. Niitä on makrofaagit ja dendrosyytit. Ja jännä asia on kuukausi vielä se, että itse asiassa B-solut ovat yksi tällainen antigeenien esittelyyn kykenevä soluryhmä. Aikamoisia moniosaajia ovat ne. No, tämä kyseinen kuva sitten liittyy itse asiassa elinsiirtoseikkoihin. Ja asetelma on se, että tässä kuvassa muuten, minkä tähän nyt pläjäytin, niin tässä on sellainen ajatus, että tässä tämä sydän voisi nyt edustaa vaikka siirrettyä sydäntä. Mutta sitten mä tätä sydäntä tässä mallitan myöskin niin, että tässä olisi ikään kuin yksittäinen tällainen solu, joka on tullut siirroselimen mukana. Ja tämä olisi nyt vaikka makrofaagi tai dendrosyytti, tällainen APC-solu, joka on peräisin sieltä luovuttajan elimistöstä. Ja asetelma on sellainen, että kun tämmöinen siirroselin meihin asennetaan, niin se joutuu täysin tällaiseen vieraaseen proteiiniympäristöön. Täällä on näitä vastaanottajalle ominaisia proteiineja veriplasmassa ihan valtavat määrät. Sen täytyy olla valtava tällainen shokki, kauhea järkytys tälle siirroselimelle. Ja tietysti siellä erityisesti järkyttyy nämä APC-solut. Ne oikein kylpeä ja ui tällaisessa täysin vieraassa proteiinimömmössä. Ja kun ne nyt sielläkin sitten tietysti syö sisäänsä kaiken aikaa sitä ympäristössä olevaa proteiiniainesta, niin ne pakkaa niitä
niitä vastaanottajan elimistön proteiineja näihin MHC-reseptoreihinsa ja nostaa niitä tänne solukalvolle. Ja nyt kun ne ovat sitten ihan vieraassa proteiiniympäristössä, niin ne tietenkin tuikkaavat myöskin tätä B7-proteiinia tänne pinnalleen. Eli ne antaa tämmöisen suurhälytyksen sitten näille T-soluesiasteille, näin vastaanottajan T-soluesiasteille. Ne siellä käyvät tunnustelemassa ja sitten ne aina saa ton B7-signaalit sieltä, joka on se varsinainen hälytyssignaali. Vastaanottajan T-solujen varsinaiset reseptorit yleensä vähän heikosti pystyy kiinnittymään tuohon MHC-reseptoriin. Mutta olennaista on se, että se tulee tämä B7-signaali, se on se ratkaiseva. Ja nyt kun tällä tavalla nämä vastaanottajan T-solut sitten hälytetään, niin ne tietysti sitten alkavat tuhota näitä, juuri näitä siirroselimesoluja. Sinne niitä alkaa sitten kertyä. No, nyt nuo MHC-reseptorit ovat hyvin voimakkaasti muunteleviä eri ihmisten kesken. Että kahdella eri ihmisellä on yleensä aina hyvin erilaiset MHC-reseptorit. Mutta olet varmaan lukenut ja kuullut siitä, että kun siirroselimiä joku potilas tarvitsee, niin niitä joutuu pitkään odottamaan, koska niistä tsekataan, että siellä olisi tämä kudosyhteensopivuus mahdollisimman hyvä. Silloin tämä ei välttämättä sitten niin pahasti tämä torjuntareaktio iskisi. Mutta kun MHC-reseptorit muuntelevat hyvin paljon, niin tuo B7 vastaavasti on kaikilla ihmisillä ihan samanlainen. Ja silloin voitaisiin ajatella, että kehitettäisiin lääkeaine, joka estää tämän B7-signaalin välittymisen. Voitaisiin ajatella sellaista yleislääkettä, joka tepsisi jokaisella ihmisellä juuri tähän B7-signaalijärjestelmään, kun tämä on kerran rakenteeltaan kaikilla samanlainen. Semmoisia pieniä mietteitä tästä siirroselinten maailmasta. Kun ajatellaan lymfosyyttejä, niin meissä on nuo kaksi tärkeintä T-solutyyppiä, niin sanotut T-tappajat ja T-auttajat. Ja niiden syntyminen perustuu siihen, että itse asiassa näissä makrofaageissa tai dendrosyyteissä olevissa MHC-reseptoreissa olevista MHC-reseptoreista tunnetaankin kaksi erilaista alatyyppiä. Tämä on muuten tyypillistä sitten immunologialle, että kaikki jaetaan alatyyppeihin ja alatyyppeihin. Mutta MHC-reseptoreista tunnetaan kaksi eri muotoa, MHC1 ja MHC2. Ja se, mikä tekee näistä makrofaageista ja dendrosyyteistä sitten varsinaisia tämmöisiä esittelijöitä, on se, että ne ovat niitä soluja, joissa on nämä molemmat reseptorityypit, sekä MHC1 että MHC2. MHC1 itse asiassa on meidän kaikissa soluissa. Ulkokalvolla siellä kököttää MHC1. Mutta näillä APC-soluilla on nämä molemmat, MHC1 ja MHC2, ja sitten näillä vain on se kyky sitten tuottaa tuota B7-signaalia. Mutta kun ajattelemme sitä valkosolujen yhteistyökaaviota, jossa esitin sen asian, että kun T-soluesiasteita aktivoidaan, niin niistä alkaa jakautumalla syntyä T-auttajia ja T-tappajia suurin piirtein yhtä paljon, niin tämä itse asiassa tapahtuu siten, että kun T-soluesiaste menee tuonne makrofaagin luokse, niin jos se telakoituu tällaisen MHC2-reseptorin kanssa, niin siitä T-soluesiasteesta tulee niin sanottu T-auttaja. Ja jos taas tällainen T-soluesiaste telakoituukin tällaisen MHC1-reseptorin kanssa, niin sitten siitä T-soluesiasteesta kypsyykin T-tappaja.
Nämä kaksi T-solutyyppiä, T-auttajat ja T-tappajat, eroavat toisistaan sillä tavalla, että niissä on tämän varsinaisen T-solureseptorin kaverina apureseptori. Näistä apureseptoreista käytetään nimitystä CD-reseptorit, ja niistä on olemassa sitten alatyyppejä. Ja niitä alatyyppejä on suurin piirtein 350 kaiken kaikkiaan, että johon löytyy apureseptorista alatyyppejä. Mutta onneksi sinun tarvitsee osata näistä vain kaksi alatyyppiä näistä CD-reseptoreista, ja ne ovat nyt T-auttajien ja T-tappajien alatyypit. Asetelma on sellainen, että tämmöisellä T-soluesiasteella on tuolla solukalvollaan kahdenlaisia CD-reseptoreita. Siellä on sekä CD4 että CD8 apureseptoria. Ja mä olen tähän piirtänyt nyt tämmöiset järisyttävät symbolit näille kahdelle reseptorille. Näillä ei ole siis mitään tekemistä niiden oikean rakenteen kanssa. Ja nyt silloin, kun T-soluesiaste telakoittuu MHC2-reseptoriin, niin tuo CD8-apureseptori surkastuu. Ja CD4 jää siellä jököttämään tuonne solun pinnalle. Nyt voidaan ajatella tätä asiaa sillä tavalla, että kun se on MHC2, niin on kaksi peukaloa ikään kuin pystyssä. Ja nyt huomaat, että täällä on 8 sormea surkastuneena. Eli CD8 surkastuu, kun on MHC2 kysymyksessä. Ja sitten taas tuo T-soluesiaste kiinnittyessään tuollaiseen MHC1-reseptoriin, niin siitä tulee tappaja, ja silloin tuo CD4-apureseptori surkastuu. Eli taas tämä muistisääntö, että kun on MHC1, eli yksi peukalo pystyssä, niin 4 sormea on silloin surkastunut. Vaikea saada käsitys oikeassa paikassa. Et CD4 surkastuu. No sitten puolestaan tuo asia, että CD8-solu on tappaja ja CD4 on auttaja. Sen voisit muistaa ehkä sitten siitä, että tämä kahdeksainen on vähän niin kuin kiikarit. Eli kiikaritähtäin ja tappajasolu. Semmoinen voisi olla hyvä muistisääntö. No nämä on sitten todellakin tällaisia synonyymejä näille kahdelle solutyypille, että CD4-solut ovat sama kuin CD-auttajat ja CD8-solut ovat sitten CD-tappajia. Tuolla kirjallisessa kurssimateriaalissahan on sitten aika laaja sellainen lista vielä siitä, että millä kaikilla nimillä ja lyhenteillä näitä eri solutyyppejä voidaan kutsua. Kannattaa sekin tsekata. No noilla MHC1 ja MHC2-reseptoreilla on sitten sellainen merkitys, että ne voittopuolisesti esittelevät ihan tietynlaisia pöpöläisiä tai tietynlaisista pöpöläisistä olevia proteiineja meidän elimistössä. Ja mä olen piirtänyt tämmöisen tosi riehakkaan näköisen kuvan tuonne meidän verkkomateriaaleihin, joka kertoo nyt siitä, että nuo MHC1 tyypin reseptorit ovat tärkeitä virusinfektioiden torjunnassa. Ja sitten pitää aina muistaa, että siellä on tuo B7-signaali aina olennainen osa myöskin näissä hommissa, että pelkät MHC-reseptorit eivät vielä sitä saa sitä T-soluesiastetta aktivoitua. Ja jos lähdetään liikkeelle nyt todellakin sitten tästä itse virusinfektiotapahtumasta, niin asetelma on sellainen, että virukset ovat hankalia torjua, koska ne asuvat nimenomaan meidän omien solujemme sisällä. Ja useimmilla viruksilla on sellainen elinkaari, että ne tuikkaavat oman geneettisen koodinsa meidän geeniemme joukkoon. Ja mä olen tässä nyt kuvannut tällaisella punaisella pätkällä aina tällaisia viruksista peräisin olevia geenijaksoja täällä ikään kuin isäntäsolun kromosomin keskellä.
Ja nyt vaikkapa tämä geeni tässä, mitä vihreällä nuolella näytän, niin tuottaa eräänlaista virusproteiinia, vaikka tuommoista hattua. Ja sitten täällä olisi tämä toinen geeni, joka tuottaa tuo viruksen kapselin, tämmöisen vähän tiimalasin muotoisen, tai tiimalasin vastakohtaan tämä taitaa olla. Ja kun täällä tuotetaan erilaisia proteiineja täällä solun sisällä, niin niitä tällainen APC-solu pakkaa omiin MHC-reseptoreihinsa. Mulla on täällä nyt tällaisia vihreitä, pieniä tyynyjä, jotka esittävät täällä sitten tällaista MHC1-reseptoria. Ja sitten on tämmöisiä punaisia tyynyjä, jotka on olevina MHC2-reseptoreita. Ja näihin molempiin reseptorityyppeihin näitä täällä pakataan, näitä virusproteiineja, pääsääntöisesti kuitenkin MHC1-reseptoreihin. Jollakin tavalla nämä APC-solut tunnistavat ne virusproteiinit ja osaavat pakata ne nimenomaan MHC1-reseptoreihin. Mutta aina niitä jonkun verran menee myöskin MHC2-reseptoreihin. No, niin kuin totesimme, niin silloin kun tällainen MHC1-aktivaatio tapahtuu, täällä taas vihreä nuoli näyttää, että vaikkapa tässä syntyy tällaisia kontakteja T-soluesiasteisiin, niin tällainen viruksesta peräisin oleva proteiini yhdessä B7-signaalin kanssa saa T-soluesiasteen muuttumaan T-tappajaksi. Ja nyt vaikkapa tuossa on tällainen T-tappaja ankarasti liikkeellä. No, T-tappajilla on nimensä mukaisesti sitten sellainen kyky, että aina kun ne löytävät sen kyseisen antigeenin kiinnittyneenä MHC1-reseptoriin, joka tämän alkuperäisen aktivaation aiheutti, siis sen antigeeni, joka aiheutti alkuperäisen aktivaation, kun ne löytävät sen kiinnittyneenä MHC1-reseptoriin, niin ne käynnistävät tässä kohdesolussa niin sanotun apoptoosin, eli ohjatun solukuoleman. Ja ohjattu solukuolema tarkoittaa sitä, että siinä solussa pilkotaan ihan kaikki sen molekyylit aivan perusosasikseen. Ja virusinfektiossa se on tärkeää, koska viruksen geenithän ovat täällä DNA-joukossa. Jos emme tuhota niitä ihan perusosasikseen, niin on suuri vaara, että nämä geenijaksot päätyy jonnekin johonkin toiseen soluun sitten jylläämään. Tämä täytyy todella ohjatusti panna ihan palasiksi aina tällainen solu, jonka MHC1-reseptoreista löytyy niitä selvästikin siis virusproteiineja. No, olennaista on se seikka, että täällä pakataan näissä soluissa näitä elimistön omia proteiinejakin tänne MHC-reseptoreihin, ja nyt kun ne on niitä omia reseptoreita, niin B7-signaalia ei tule, ja toisaalta sitten pernassa on huolehdittu siitä, että myöskään nämä T-soluesiasteet eivät tunnista niitä, eivät niin kuin pötkähdä niistä elimistön omista proteiineista. Et mä oon tänne pannut sinisellä sen elimistön oman proteiinin malliksi, ja sama täällä oli täällä tavallisessa solussa, jossa virusinfektio tapahtuu. Ja tavalliset solut siis pakkaavat proteiineja pinnalleen, mutta eivät pysty antamaan B7-signaaleita. Eli ne täytyy ikään kuin erilaistaa täällä. Täytyy erilaistaa nämä T-soluesiasteet aina näissä APC-soluissa. No, täälläkin sitten on MHC2-reseptoreissa jonkin verran näitä viruspartikkeleita. Ja signaalin. Ja näistä soluista, jotka kiinnittyvät MHC2-siin, tulee T-auttajia. Täällä näitä punaisilla reseptoreilla merkittyjä. Ne alkavat tuottaa sitten ulkopuolelle lymfokiineja, jotka houkuttelevat paikalle sitten näitä muita valkosoluja. Ja erityisesti T-tappajat tulevat nuukkimaan vähän niin kuin vainukoirat, niin nämä lymfokiinit näitä houkuttelee. Ja sitten myöskin näihin virustartuntoihin liittyy B-solujen aktiivisuutta. Et kun meillä on viruksia veressä, niin kyllä siellä välillä B-solukin sitten huomaa, että
että omaan reseptoriin on tarttunut joku viruspartikkeli. Ja silloinhan B-solut aktivoituvat ja ne alkavat tuottaa tänne vereen vasta-aineita. Vasta-aineet kiinnittyvät viruksiin ja toimivat taas merkkinä sitten vaikkapa vihaisille makrofaageille, että tulkaapa syömään. Solusyönti eli fagosytoosi käynnistyy. Ja vihaiset makrofaagit sitten, nehän ovat tietysti myös APC-soluja, eli kyllä nekin esittelevät sitten näitä viruspartikkeleita taas uusille T-solusukupolville. Mutta näin tämä siis menee, että MHC1, kun on aina viruksiin erikoistunut, niin jos jossain solussa on virusproteiineja, niin T-tappajat käynnistävät tämän solun totaalisen tuhoamisen. No tässä on sitten toinen kaavio, jossa on otsikkona bakteeriinfektion torjunta. Ja bakteerien torjunta tapahtuu sitten hieman toisella tavalla kuin mitä tuo virushommeli. Ja olennaista on nimenomaan se, että bakteerit eivät lisänny meidän solujemme sisällä, vaan ne ovat solujen ulkopuolella. Ja näin siellä solujen ulkopuolella tapahtuu esimerkiksi B-soluvälitteisesti tätä vasta-ainetuotantoa. B-solut, jotka huomaavat, että niiden reseptoreihin bakteeriantigeenit sopivat, aktivoituvat ja alkavat tuottaa vasta-aineita. Mutta toisaalta sitten täällä keskeisenä näkökulmana on se, että APC-solut, erityisesti makrofaagit, popsivat muun rojun mukana näitä bakteereita, pilkkovat ne osaproteiineiksi ja näitä proteiiniriekaleita ne pakkaavat sitten omiin MHC-reseptoreihinsa. Ja nyt suurin osa näistä bakteereiden sisältämistä proteiineista päätyy MHC2-reseptoreihin. Ja silloin kun T-soluja tulee sinne sitten morjestamaan, niin ne ovat tällöin muuttumassa sitten T-auttajasoluiksi. Ja T-auttajillahan on se kiva piirre, että ne tuottavat lymfokiineja, jotka kutsuvat paikalle sitten lisää B-soluja. Mutta sen lisäksi, kun täällä APC-soluissa osa näistä proteiineista päätyy myös MHC1-reseptoreihin, ja niiden vaikutuksesta saadaan T-soluesijasteet B7-signaali välitteisesti muuttumaan tappajiksi, niin nämä tappajat sitten löytävät sinne, missä on paljon B-soluja ja näitä vasta-ainemolekyylejä, ja siellä ne sitten aiheuttavat näille bakteereille lyysiksen. Hauska sana. Ja lyysis nyt on sitten se tapahtuma, jossa bakteeri liukenee. Siihen tulee reikiä ja se leviää käsiin. Eli täällä T-tappajat eivät nyt menekään sitten tuonne varsinaisia soluja, meidän soluja tappamaan, vaan kohteena on nimenomaan bakteerit. Näin. Bakteeriinfektion torjunta on siis luonteeltaan pikkasen toisen tyylinen kuin mitä tuo virusinfektioiden torjunta. No nyt kun tiedät tämän T-tappaja ja T-auttajasolu kypsymisen, niin voidaan puhua myöskin vähän sitten autoimmuunisairauksista, joista mua henkilökohtaisesti diabetes on kiinnostanut tosi paljon. Ja jossain vaiheessa sitä sitten yritin opiskella, että minkälainen sen taudin etymologia oikein on, miten tuo diabetes oikein syntyy. Ja nyt me puhumme autoimmuunisairaudesta, toisin sanoen siis nuoruustyypin diabeteksestä. Tässä on tällainen järisyttävä havainnollinen kaavio, jossa keskellä on T-solu. Ihan tilan säästämiseksi tämä on nyt tehty tällä hyvin tiiviisti. Täällä kuvan vasemmassa laidassa
voisi olla makrofaagin tai jonkun muun APC-solun reseptori, jossa on pieni tällainen proteiiniriekale. Tässä voisi olla vaikka 6-5 aminohappoa, nämä neliöt ja kolmiot ja tämmöiset, näissä aminohappoja. Eli pieni tällainen peptidi, lyhyt proteiiniriekale jostakin taudin aiheuttajasta. Ja nyt tämä kyseinen T-soluyksilö on varustettu sellaisella reseptorirakenteella, joka pystyy tähän kiinnittymään, tähän makrofaagin esittelemään pöpöproteiiniin. Ja T-solu saa tietysti B7-signaalin, eli kunnon tärskyn ja alkaa erilaistua. Olen tähän nyt laittanut, että tämä ei nyt, täältä nyt ylipäänsä tässä on vain MHC-reseptori, mutta jos se nyt olisi vaikka MHC1, no sama sen väliä, mikä vaan, MHC1 tai MHC2. No nyt täällä oikealla sitten puolestaan, niin voisi olla tällainen haiman beta-solu, jossa MHC1-reseptoriin, niitähän on meidän kaikissa solutyypeissä näitä MHC1-reseptoreita, niin sinne on päätynyt nyt täällä haimassa sitten puolestaan niin jokin haimalle ominainen aminohappoketju, joka sattumoisin on hyvin saman muotoinen kuin mitä toi oli toi taudin aiheuttajasta peräisin oleva proteiiniketju. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä makrofaagin aktivoima T-solu, joka voi olla nyt vaikkapa T-tappaja sitten, niin se saattaa haiman luokse päätyessään kuvitella, että siellä haimassa on nyt tämä ihan sama pöpöläinen, joka tämän alun perin tämän T-solun aktivoi. Ja sen tuloksena sitten voi olla, että T-solu käynnistää täällä apoptoosin, eli ohjatun solukuoleman täällä haiman soluissa. Tai jos tuo on T-auttaja, niin T-auttaja voi sitten puolestaan ruveta tuottamaan lymfokiineja niin, että tänne alkaa tulla sitten noita muita valkosolutyyppejä paikalle enemmän. Ja tästä asiasta käytetään sellaista nimitystä kuin molekulaarinen mimikry, eli molekulaarinen yhdennäköisyys. Ja se todennäköisesti on nyt sitten yksi tällainen, ainakin yksi tällainen autoimmuunisairauksien mekanismi. No, olet varmaan kuullut siitä, että nuoruustyypin diabeteksella on perinnöllisyys, että se on jossakin määrin perinnöllinen tauti, niin on muuten kyllä aikuistyypin diabeteskin, ei sen puoleen. Mutta nyt jos ajatellaan tätä sitten genetiikan kannalta, niin se ei olekaan sellaista perinnöllisyyttä, johon vaikkapa Bilsan kakkoskurssilla ollaan totuttu, että se olisi semmoista tiukkaa, vaan on olemassa tiettyjä tällaisia MHC-reseptori-alleleita, tiettyjä geeniversioita, jotka laajoissa tilastollisissa aineistoissa osoittautuu löytyvän useammin diabeetikoilta kuin sellaisilta ihmisiltä, joilla ei ole diabetista. Eli ne altistaa tietyt MHC-reseptoriversiot, altistaa diabetekselle, mutta pelkkä se alttius ei riitä, vaan sen lisäksi pitää käydä niin huono tuuri, että sattuu sairastamaan jonkun sellaisen viattoman mahataudin tai jonkun flunssan, jossa nyt on sitten juuri sellaisia aminohapporiekaleita, jotka sattumalta muistuttavat tätä sitten täällä haimassa jotakin sille tyypillistä proteiinirakennetta. Eli pitää tulla niin kuin tämmöinen tuplajättipotti, että tietty MHC-reseptori alatyyppi ja sitten vielä sellainen huono tuuri, että sairastaa jonkun taudin. No nythän tällaisen nuoruustyypin diabeteksen havaitseminen siitä, että se on käynnistynyt tämä reaktio, niin se, siihen saattaa mennä 5-10 vuotta. Ja on ihan toivotonta yrittää sitten jäljittää, että mitä tauteja sitä nyt 10 vuotta sitten tulikaan sairastettua. Ja näitä on nyt yritetty sitten kovasti löytää, että mitä ne voisi olla ne proteiinirakenteet. Kun nuoruustyypin diabetes on Suomessa aika yleinen kansansairaus, niin on epäilty, että voisiko vaikka maidossa, joka on meidän kansallisjuoma ollut ainakin, että voisiko siinä olla jotain sellaisia proteiineja.
mutta nyt ihan hiljakkoin osoittautui, että ei se nyt ainakaan maito ole se syyllinen. Sitten vielä puhumme allergioista. Ja allergiset reaktiotkin ovat sitten puolustusjärjestelmän eräänlaisia tällaisia vääriä hälytyksiä. Allergiaan kuuluu kolme päävaihetta. Puhutaan altistumisesta, aktivaatiosta ja myöhäisvaiheesta. Ja käyn nämä läpi ihan tällaisena lyhyinä kuvina. Tässä oikealla on verisuoni ja vasemmalla sitten on valkosoluja. Siinä on käynnissä valkosolujen välinen yhteistyökaavio täällä. Ja nyt asetelma on sellainen, että täällä on näitä tämmöisiä tummansinisiä pallosia, jotka esittävät tässä kuvassa nyt sitten sellaista vierasta ainetta, joka käynnistää allergiareaktion. Se voi olla vaikkapa siitepölyä. Kun siitepölyä meidän elimistöön tulee, niin siinä missä kaikkea muutakin tavaraa, makrofaagit tai dendrosyytit niitä popsivat ja esittelevät MHC-reseptoreissaan erilaistumattomille T-soluille, joista syntyy vaikkapa T-auttajia. Ja nyt eräät T-auttajat tuottavat sitten sellaista interleukiinia kuin interleukiinin nelonen. Se on siis yksi lymfokiini. Ja se nimenomaan saa B-solut tuottamaan sellaisia vasta-ainemolekyylejä, jotka kuuluvat immunoglobuliiniryhmään E. Kun katsottiin niitä immunoglobuliinien hienorakenteita, niin havaitsimme, että tuollaisessa immunoglobuliinissa tuo tyviosa, siis vasta-ainemolekyylin tyviosa, niin se vaihtelee aika vähän. Siitä on olemassa vain 5 erilaista geeniversiota, jotka koodaan tätä tyviosaa. Ja niiden 5 perusteella sitten nämä on nimetty, ja yksi tällainen vastainen molekyylityyppi on siis sellaiset vastainen molekyylit, jotka ovat tyyppiä immunoglobuliini E. Ja ne ovat nyt sitten nimenomaan allergiareaktioissa syntyviä vastainen molekyylejä. No, täällä on siis B-solu, joka huomaa, että sen reseptoriin tämä sopii, tämä vierasproteiini, ja se alkaa turvata se B-solu ja jakautua villisti ja tuottaa nyt sitten immunoglobuliini E vasta-aineita. Erityisesti kun se saa vielä T-auttajilta tällaista interleukiini 4 viestiä, että nyt tätä E-ryhmän immunoglobuliinia pitää tuottaa. Meidän elimistössä on granulosyyttejä ja niistä allergioille tyypillinen on sitten basofiilisten granulosyyttien eli syöttösolujen porukka. Näistä englanniksi käytetään myös nimitystä mast cell eli mastosolu. Ja näillä syöttösoluilla on semmoinen hauska piirre, että paitsi että ne on täynnä pieniä kalvorakkuloita, niin niiden pinnalla on lyhyitä reseptoreita, joihin sattumalta sopii näiden immunoglobuliini E ryhmän vasta-aineiden juuri tämä kahvaosa. Tästä tyvipäästä käytetään sellaista nimitystä kuin FC, FC-osa. Ja sillä FC-osalla ne kiinnittyy tänne syöttösolujen reseptoreihin. Tämä on nyt tätä altistumisvaihetta allergiassa. Potilas itse ei edes tiedä, että jotakin on tapahtumassa. Immunoglobuliini E-reseptorit asettuvat tänne syöttösolujen ulkokalvolle tällä tavalla haarukkaosa ulospäin, ja tämä haarukkaosahan sopii niin kuin veitsivoihin tuohon allergiaa aiheuttavaan aineeseen. No nyt tässä voi mennä vaikka mukavasti sitten loppukesä ja talvi, ja tulee seuraava kevät, ja silloin seuraavan kevään tullen tätä allergeenia saapuukin sitten uudelleen tänne elimistöön. Ja nythän tilanne on se, että täällä on näiden syöttösolujen pinnalla näitä immunoglobuliini E-ryhmän molekyylejä, joihin nämä napsahtaa kiinni tietenkin nämä allergeenit. Ja silloin käy niin, että nämä syöttösolut purkavat ulkopuolelleen siellä sisällä olevat kalvorakkulat.
Ja näissä kalvorakkuloissa on nyt sitten niitä aineita, jotka tuottavat allergisia oireita meille. Nimittäin histamiinia. Se on sellainen aine, joka saa liman erittymään ja verisuonet laajenemaan. Eli tulee punotusta. Ja sitten sieltä tulee prostaglandiineita ja leukotriineja, jotka on myös tämmöisiä vastaavia aineita. Ja ne sitten houkuttelevat tänne paikalle tuolta verenkierrosta erilaisia valkosoluryhmiä, erityisesti fagosytoivia, eli solusyöntiin kykeneviä valkosoluja. Ja nämä aineet, nämä histamiinit ja prostaglandiinit toimivat ikään kuin merkkinä siitä, että tämä kohta elimistöstä pitäisi nyt popsia pois. No tämä on nyt sitten tämä varsinainen tällainen allergian myöhäisvaihe. Että siellä tulee tällainen tulehdus, josta voi seurata menehdys. No ei sitä menehdys seuraa yleensä, mutta ikäviä seuraamuksia kuitenkin. Ja no, vaikkapa astma on tällainen keuhkoissa valitseva tulehdus, jossa elimistön valkosolut tuhoaa keuhkokudosta suorastaan, jos ei sitä hoideta sitä astmaa. Niin, se mitä nämä histamiinit, prostaglandiinit ja leukotriinit myöskin tekee, niin ne supistaa noita juovattomia lihassoluja tuolla keuhkoputkissa niin, että keuhkot supistuu, voi tulla hengenahdistusta. Ja sitten vastaavasti niin hiusverisuone taas laajenee, eli tulee punotusta. Ja nyt jos tämä on oikein voimakas tämä allergiareaktio, niin siitä voi olla seurauksena myös se, että elimistön kaikki hiusverisuonet laajenee samanaikaisesti. Esimerkiksi vaikka ampiaisallergiassa monesti on niin vakavasta reaktiosta kysymys, että kaikki elimistön hiussuonet laajenee samanaikaisesti. Ja silloin verta ei enää riitä keskeisiin paikkoihin, sydämeen eikä aivoihin. Erityisesti se, että aivot ei saa happea, niin voi sitten johtaa kuolemaan. Vakavia asioita ne ovat nämä allergia-asiat. No tässä mä oon yrittänyt ne mikroskooppikuvan perusteella niin piirtää havaintokuva siitä, että mitä tuossa tapahtuu tuossa allergian aktivaatiovaiheessa. Että nämä syöttösolut ovat todella tällaisia niin kuin kalvorakkuloita täyteen pakattuja pussukoita, ja silloin kun allergiareaktio tapahtuu, niin ne suorastaan räjähtää aivan riekaleeksi, että ne niin kuin vauhdilla purkaa nämä kaikki rakkulansa tuonne ympäristöön. Se on raju reaktio, kunnollinen allergiakohtaus. No me kaikki, joilla vähän allergiaa taipumusta on, tiedämme kyllä, että ei se mitään herkkua ole. Lieväkään allergia. No tässä nyt näkyy vielä tuo tuollainen vastainen molekyylin FC-osa, eli se tyviosa, joka voi kiinnittyä sitten tuonne syöttösolujen pinnalla oleviin reseptoreihin. No meillä on elimistössämme nyt sitten myöskin pari muuta tällaista solutyyppiä, jotka vaatii pientä erikoistarkastelua. Ja nyt tuossa noista dendrosyyteistä jo oli vähän puhettakin, että ne ovat APC-soluja. Ja dendrosyyteille on sitten tämän antigeenien esittelykyvyn lisäksi niin tyypillistä se, että niiden ulkopinnalta löytyy sellaisia reseptoreita, joista käytetään nimitystä TLR. Ja tämä tulee sanoista toll-like receptors. En nyt tiedä, mistä se tolli tulee, mutta toll-like receptors. Ja ne ovat sellaisia reseptoreita, jotka pystyy kiinnittymään erilaisiin bakteereista tai viruksista peräisin oleviin proteiineihin.
Ja tässä ei tarvita mitään sen kummempaa aktivaatiota, näitä reseptoreita ei tuotekehitellä millään tämmöisellä satunnaisella muuntelukyvyllä, vaan nämä on valmiina tuolla näiden dendrosyyttien pinnalla. Ja ne ovat siellä oikeastaan sen takia, että kun ne pystyy kiinnittymään ihan tiettyihin bakteeri- ja virusproteiineihin, niin tässä on vähän ideana se, että kun kerran on olemassa ikään kuin poliisien vanhoja tuttuja, että jo etukäteen tiedetään, että bakteereissa ja viruksissa on tiettyjä proteiinityyppejä, niin valmistetaan nyt sitten reseptorit, jotka nämä poliisin vanhat tutut heti sieltä pongaa, jos näitä tulee. Ja näistä käytetään siis tällaista nimitystä kuin TLR. Näitä on siis dendrosyyttien pinnalla. Ja ne on tässä nyt sitten lueteltu. Nämä on sieltä meidän kirjallisesta materiaalista otettuja. Ja kun nämä opittiin tuntemaan, niin näitä alettiin lisätä nyt sitten myöskin niitä proteiineja, joihin nämä kiinnittyy, nämä TLR. Ne virus- ja pöpöproteiinit, jotka kiinnittyy näihin, kun ne kekkastiin, niin niitä alettiin sitten liittää rokotteisiin myös. Ja niistä käytetään sellaista nimitystä kuin adjuvantti. Ei adjutantti, vaan adjuvantti. Ja ne ovat siis sellaisia yleisantigeeneja, jotka tehostaa tuollaista rokotteen vaikutusta. Että kun rokote pääasiassa tehdään jotakin tiettyä taudinaiheuttajaa vastaan, niin sitten sinne pannaan tällaisia yleisantigiineja, jotka sitten saa noin dendrosyytit niin kuin varpaisilleen mukavasti. Nyt minulle tuli vielä mieleen itse asiassa, ennen kuin mennään tässä noihin luonnollisiin tappajiin, niin tuli vielä hei mieleen sellainen asia noista B-solureseptorien rakenteista, jos nyt vielä vaikka kelaan sinne ihan sinne meidän alkupäähän B-solureseptoreihin tässä varmuuden vuoksi, että kun mietitään tätä asiaa, että nämä on näin hirveän vaihtelevia nämä B-solureseptorit, niin sehän johtuu perimmiltään siitä, että taudin aiheuttajat ovat ihan hirvittävän kekseliäitä. Että taudin aiheuttajat jatkuvasti kehittyvät ja muuttuvat, niiden proteiinirakenteet muuttuu toisenlaisiksi. Ja siinä mielessä niin meidän puolustusjärjestelmä ei voi rakentua sen varaan, että se kuvittelisi olevansa jonain päivänä jollakin tavalla valmis. Vaan kun nämä taudin aiheuttajat muuttuu, niin myöskin meidän puolustusjärjestelmän pitää olla dynaaminen, sellainen, että se sekään ei koskaan jää paikoilleen, vaan aina kehitellään satunnaisesti uudenlaisia vasta-ainerakenteita, jotta ainakin yksi sellainen B-solu löytyisi, joka kulloisessakin taudinaiheuttajatilanteessa osoittautuisi toimivaksi. Ja sitä tuo klonaalinen valinta, on siis ikään kuin luonnonvalintaa tämmöisellä ihan hillittömän pienellä tasolla, proteiinirakennetasolla. Ja sehän nyt on kyllä se perimmäinen taso, jolla luonnonvalinta sitten toteutuu. Ja tuolla on vielä yksi lymfosyyttiryhmä, eli luonnolliset tappajat, josta emme ole vielä puhuneet oikeastaan mitään. Ja sen osalta on jännittävä asia, että ne ovat sellaisia lymfosyyttejä, joissa ei ole tuollaisia B- tai T-solutyylisiä reseptoreita siellä ulkopinnalla, vaan luonnollisissa tappajissa on jälleen vähän niin kuin noissa syöttösoluissa täällä. Pinnalla on reseptoreita, joihin pystyy kiinnittymään näitä vasta-ainemolekyylejä tuolla kahvaosalla. Eli luonnollisissa tappajissakin on tämmöisiä FC-reseptoreita, siis reseptoreita, jotka kiinnittyy vasta-ainemolekyylin FC-osaan. Ja tilanne on sellainen, että kun tuollaiseen pöpöön vasta-ainemolekyyli napsahtaa, niin siellä pöpössähän se vasta-aine on nimenomaan tuo kahvaosa ulospäin.
jos mennään tähän bakteeriinfektion torjuntaan, niin pöpöjen selässä jököttää näitä vastainemolekyylejä FC-osa ulospäin. Ja nyt kun noissa luonnollisissa tappajissa on kerran juuri tähän kahvaosaan sopiva reseptori, niin ne helposti löytävät tällaisen bakteeriesiintymän. Ja sitten ne tuiskauttaa tuonne bakteeriin liuottavia aineksia, jotka sen bakteerin tuhoavat. Eli tässä näille T-tappajille on niin niistä luonnollisista tappajista sitten suurta apua myös. No sen lisäksi, että siellä on näitä äsken mainittuja reseptoreita, niin luonnollisten tappajien ulkopinnalla on koko joukko tuollaisia pieniä reseptorin nysiä. Ja niillä reseptoreillaan ne pystyvät nyt sitten tunnustelemaan meidän elimistön MHC-reseptoreita. Kaikissa meidän solutyypeissä on MHC1-reseptoreita, ja niiden lukumäärä on sitten näillä luonnollisilla tappajilla kiinnostuksen kohteena. Nimittäin voitaisiin ajatella niin, että jos meidän elimistössä kerran virukset havaitaan sillä tavalla, että valkosolut käy tsekkailemassa MHC1-reseptoreita, niin luonnonvalinnan voisi kuvitella johtavan sellaisten virusten yleistymiseen, jotka pystyisivät vähentämään MHC1-reseptorimäärää tuolla solujen pinnalla. Ja näin todella on käynytkin, että on tiettyjä viruksia, jotka saavat MHC1-reseptorimäärän pienenemään meidän soluissa. Ja se suojaa tietysti niitä viruksia, että ne ei tee tappajat, ei niin helposti löydä niitä. No nyt kun tilanne on tämä, niin meidän elimistömme on sitten kekseliästi tuottanut solutyypin, joka käy laskemassa näitä MHC1-reseptoreja, mittaamassa niiden määrää. Ja ne ovat nämä luonnolliset tappajat. Niille on tullut sellainen vainoharha, että jos ne huomaa jossakin, että MHC1-reseptoreja onkin vähemmän kuin mitä niitä pitäisi olla, niin ne tuhoaa sellaiset solut. Ja siellä tosiaan niin on noiden luonnollisten tappajien ulkokalvolla, mun täytyy vähän tätä luntata, kun en näitä ihan muista, mutta sellaisia reseptoreita kuin CD94, LY49 ja sitten on tuollainen KIR-niminen reseptori. Aika kiva juttu. Ne tsekkaa, että onko riittävästi MHC1-reseptoreita. No nyt syöpätaudeille on monille myöskin tyypillistä se, että syöpäsolun pinnalla on tavallista vähemmän MHC1-reseptoreita. Ja niinpä nämä luonnolliset tappajat popsii myöskin syöpäsoluja. Ja se on sellainen juonne tässä syöpätutkimuksessa, että aikoinaan yritettiin, ja varmaan vieläkin, tai siis ei varmaan, vaan edelleenkin yritetään kehittää rokotteita, jossa ruiskutettaisiin elimistöön syöville eri syöpätyypeille tyypillisiä proteiinirakenteita, jotta meidän valkosolut, erityisesti T-tappajat, sitten siitä innostuisi ja kävisi liuottelemassa niitä syöpäsoluja. Mutta näissä tutkimuksissa havaittiin, että ne syöpäsolut jostain kumman syystä vähenivät myöskin sellaisissa soluviljelmissä, joissa ei ollut T-tappajia. Ja sitä kautta päästiin sitten näiden luonnollisten tappajien jäljille. Että hiippattiin, että siellä on joku muukin solutyyppi, joka voi tuota syöpäsoluja. Ja tässä nyt on taas sitten yksi tällainen immunologinen toivon pilkahdus, että josko näistä saataisiin sitten syöpiä parantavia lääkintämuotoja, hoitomuotoja. Ja immunologia nyt on sillä tavalla tosi kiinnostava aihepiiri, että sehän on niin luonnollinen, mahtava voimavara, että kun sitä vaan pystytään oikeaan suuntaan ohjaamaan, niin sillä voidaan tehdä ihan vaikka mitä. Ja niin kuin nyt vaikkapa nuo elinsiirrot voidaan saada hallintaan. Ja tässä
kirjallisessa verkkomateriaalissa, niin siellä sitten niitäkin näkökulmia vähän enemmän selitään. Me ollaan tähän saakka tässä kaiken aikaa tarkasteltu tätä meidän immunologista aihepiiriä semmoisesta näkövinkkelistä, jossa meillä on aina yksi tällainen reseptori kontaktissa yhden reseptorin kanssa. Ja tämä on sellainen näkökulma, joka on immunologisessa tutkimuksessa ollut se perinteinen. Että kamalan kauan meni, että saatiin nämä reseptorien molekyylirakenteet ja niiden genetiikka selville, ja sitten tuijotettiin aina niin kuin yhtä reseptoria ja sen paria ja sitä vuorovaikutusta, että jotenkin täällä signaalit menee solusta toiseen. Mutta nyt viime vuosina on paljastunut, että itse asiassa niin nämä solut ei ole tämmöisessä suorassa käsipäivää kontaktissa niinkään, vaan parempi vertauskuva olisi itse asiassa pussaaminen. Ja nyt tämä kyseinen asia, tämä pussaaminen, on viralliselta nimeltään sellainen kuin immunologinen synapsi. Ja jos olet yhtään hermosolujen toimintaa opiskellut, niin muistat sieltä, että synapsihan on kahden hermosolun välinen pieni rakonen, jossa hermosolut ovat kontaktissa toisiinsa ja lähettävät aineita sieltä presynaptisesta hermosolusta postsynaptiseen hermosoluun, eli välittäjäaineita. Ja nyt meillä on täällä todella sitten seuraavana tämmöinen immunologinen synapsi tässä sitten vielä esittelyssä sinulle. Mutta johdantona tähän niin kerron, että miten näiden synapsien toiminta itse asiassa havaittiin. Geenitutkijat onnistuivat eristämään merissä elävistä valoa hohtavista kampamaneeteista tai meduusoista sen geenin, joka tuottaa sen valoa hohtavan proteiinin noihin yleisiin eläimiin. Ja tästä kyseisestä proteiinista käytetään tällaista lyhennettä kuin GFP, ja se tulee sanoista Green Fluorescent Protein, ja sen kyseisen proteiinin rakennetta koodaava geeni eristettiin, ja sitä sitten monistettiin bakteeriviljelmissä. Ja nyt tämä kyseinen proteiinin pätkä voidaan liittää sitten erilaisten proteiinien geeni, erilaisia proteiinirakenteita koodaavien geenien jatkoksi. Ja tällä tavalla nyt ollaan saatu sitten aikaiseksi vaikka valoa hohtavia pupujusseja tai palavia pensaita lainausmerkeissä. Mutta siis pimeässä hohtavia tupakkapensaita ja vaikka mitä. Ja nyt tässä havainnollistan vähän tämän proteiinin immunologisen tutkimuksen käyttötapoja. Jos ajatellaan, että meillä olisi vaikkapa tuo B7-signaali vastaanottava CD28, T-soluissahan olisi CD28, johon B7 tökkää tuolta MHC-soluista, tarkoitan tuolta APC-soluista, niin me voidaan sen CD28 rakennetta koodaavan geenin jatkoksi laittaa toi valoahottavan proteiinin geeni. Tehdään siis sellaisia siirtogeenisiä T-soluja. No nythän yleensä, jos jonkun proteiinin rakenteeseen pannaan lisäosia, niin sen koko proteiinin rakenne muuttuu niin, että se ei enää pysty toimimaan. Ja sen takia täällä käytetään sellaista linkeriosaa, pientä ylimääräistä geenipätkää, jonka tiedetään koodaavan sellaista varsin suoraan narumaista aminohappoketjua. Ja silloin, kun tähän tulee tämän varsinaisen proteiinin jatkoksi ensin tämmöinen suora narumainen osa ja sen päähän vasta tämä valoa hohtava proteiinirakenne, niin silloin tämä CD28-proteiini toimii ihan normaalisti. Tässä käy siis vähän sillä tavalla, ikään kuin me pantaisiin tällaisella pienellä narulla, niin tämmöinen valoa hohtava ilmapallo kiinni siihen proteiiniin, jota tässä nyt tutkitaan.
Eli tässä on siis DNAta, jossa on se kyseinen CD28-geeni, ja sitten sen perässä on linkkeri, ja sitten on se GRP-geeni. No kun tällainen geeni toimii, niin se tuottaa sitten tosiaan CD28-aisia, jotka loistaa valoa, tätä GRP-valoa. Ja silloin voidaan valomikroskoopissa seurata ihan elävää kuvaa, että miten nämä liikkuu tuolla jonkun solun kalvolla, nämä kyseiset proteiinit. Nähdään, miten ne vaihtaa paikkaa. Tällaisesta GFP-menetelmästä tuli Nobelin palkinto vuonna 2008 sitten puolestaan tutkijoille. Ja olennaista muuten on se, että nämä tutkijat onnistuivat mutatoimaan tätä GFP-geeniä niin, että siitä ollaan saatu erilaisia väriversioita. Että on punaista, keltaista, sinistä ja vihreätä ainakin markkinoilla tätä geeniversiota. Tai tätä geeniä, semmoiset versiot. No nyt voidaan ottaa vaikka sitten punainen GFP ja liittää se tuonne vaikkapa CD tai liittää se tuohon MHC-reseptoreihin. Ja sitten voidaan ottaa vaikka punainen tällainen GFP-proteiini ja liittää se sitten CD28-proteiineihin. Ja nyt tällaisella väritutkimuksella ollaan sitten havaittu, että kun toi tapahtuu toi erilaistumattomien T-solujen telakoituminen APC-soluihin, niin siinä on aluksi nämä MHC-reseptorit reunoilla. Nämä on vähän niin kuin pusuhuulet, nämä MHC-reseptorit. Ja nyt jokainen tämmöinen pieni pallonen tässä voisi olla MHC-reseptori tässä mun kaavakuvassa. Ja tämä esittää nyt siis tämmöistä aika isoa aluetta APC-solun solukelmulla. Ja nuo CD28-apureseptorit, joihin V7-signaali tulee, niin ne ovat täällä keskellä. No nyt kun tämä on tämä V7-signaali annettu, niin sen jälkeen täällä solukalvolla tapahtuukin liikettä. Nämä keskellä olevat vihreällä leimatut CD28-apureseptorit siirtyy tänne reunoille, ja nyt nuo MHC-reseptorit työntyykin sitten tänne keskelle. Ja tämä koko keskialue, tässä on oikealla nyt tämä loppukuva, että MHC-reseptorit on keskellä, niin tämä kertoo siitä, että siellä yksittäinen APC-solu pystyy esittelemään yksittäiselle erilaistumattomalle T-solulle ihan valtavan monta erilaista proteiinin riekaletta yhdellä pusulla. Ja silloin on tietenkin suuri mahdollisuus, että edes joku näistä proteiineista osoittautuu sellaiseksi, että se pystyy kiinnittymään T-solureseptoriin. Ja silloin siinä T-solussa käynnistyy se erilaistuminen. Eli tähän tulee kahden solukelmun välille, siis tämmöinen laajapintainen kosketus, jossa sitten nämä proteiinit tuolla tavalla siirtyy, reseptorit siirtyilee paikasta toiseen. No nehän ei tietenkään siirry itsestään, vaan niitä liikutellaan. Ja tuolla solukelmun sisäpuolella siellähän on noita säikeisiä proteiineja, erilaisia mikrotubuluksia ja niistä liikuttavista proteiineista, niin aktiini on kuuluisin. Aktiiniahan meillä on lihaksissakin, että lihassolut pystyvät supistumaan. Ja nyt ne säikeet siellä solun sisällä liikuttaa näitä solukalvolla olevia proteiineja paikasta toiseen. No se liikuttelu tietysti kuluttaa ATP:tä, eli mitokondrioitakin sitten tarvitaan tuolla soluissa pienenä energiatalousjuonteena. Mutta tämän tyylisiä asioita mä toivoisin, että nyt kun luet sen kirjallisen kurssimateriaalin, niin yhdessä tämän luennon kanssa saisit siitä sitten vähän enemmän irti kuin ihan omikoinen. Kiitoksia sinulle ja onnea matkaan. Immunologia on ihan älyttömän mielenkiintoista, niin varmaan tästä huomaa.
Ja monet mun oppilaani, jotka on mennyt lääketiedettä opiskelemaan, niin ne on kiitelleet sitten jälkikäteen, että näillä lukiosta saaduilla tiedoilla he pärjäsivät immunologiassakin aika pitkään siellä lääkiksessä. Terve vaan sinulle sitten.